Morjesta, uuden videon pariin. En alun perin ajatellut, että olisin tehnyt jatko-osaa enää tähän leffahylly, kirjahylly, miksi tätä nyt haluakaan kutsua, saagaan, mutta mä ajattelin, että se kuitenkin saattaa joitain kiinnostaa, eli tämä meikäläisen hyllytys. Eli nyt on tässä tämä show käynnissä, että täällä on näitä leffoja nyt sitten pitkin lattioita, ja täytyisi päättää se, että mitä säästän, mitä laitan eteenpäin ja miten mä nää sitten tänne laitan. Ja tää on yllättävän vaikea. Vaikeiden valintojen edessä tässä, että tää on oikeasti yllättävän haastavaa, koska näitä on niin julmetun paljon. Mä en edes tajunnutkaan, että näitä on näin paljon. Ja sitten näissä on se, että osa näistä leffoista semmosia, että saa miettiä, että tuunko mä tätä nyt oikeasti enää ikinä katsomaan, mutta sitten toisaalta se on semmoinen, että mä muistan, että okei, tää oli niinku yksi mun ensimmäisistä DVDistä, niin sitten on vähän sillä tavalla, siihen liittyy semmoinen nostalginen fiilis, että ai hitsi, pitäisikö kuitenkin säästää ihan vaan sen vuoksi, mutta en tiedä sitten, pitääkö pistää syrjään. Mutta sitten täällä on niinku paljon semmoista Suomi-matskua esimerkiksi, mikä nyt on vähän sillä lailla, että ei välttämättä niin hirveästi tule katseltua. Niin mä ajattelin, että mä varmaan keräilen tuohon lootaan sitten settiä, mitä pistän eteenpäin sitten tavalla tai toisella. Eli jos kiinnostaa leffat, niin pysyttele ja katso video loppuun. Mä siinä näytän sitten, että mitä mä voisin pistää eteenpäin. Että jos kiinnostaa, niin pistä tarjousta tulemaan sitten joku niistä tuotteista. Mutta ruvetaan katselemaan vähän tätä, että mitä multa niin kuin löytyy ja mikä on homman nimi, koska tää on varsin kaoottista hommaa. Laitetaan Huukolle toi luu, niin hän saa touhuta sen kanssa sillä aikaa, kun minä sitten katon noita leffoja, niin se ei kiusaa. Onko hyvä luu? Ota se sieltä. No niin, hyvä. Eli tässä näitä on näitä meikäläisen lompakkoja. Siellä näkyy tuota Lord of the Rings-settiä sitten. Täällä on sitten Suomi-settiä. Ja siellä on lisää suomalaista kamaa. Ja nämä on nyt kaikki vielä niin kuin levyttämättä nämä. Ja sitten tuolla on vielä toinen lompakko, tai tuon kolmas lompakko itse asiassa. Tämmöisiä niin kuin randomeita. Tässä on oikeastaan uusia hankintoja osa. Ja sitten on näitä jotain sarjoja. Ja tosiaan mä laitoin tuohon nyt noita vinyylilevyjä. Aika hyvin näyttäisi skulaavan toi, että ei kyllä notkahtanut ollenkaan toi hylly. Mä vähän pelkäsin, että mitenkä siinä käy, että notkuuko toi liimapuulevy, mutta mä vatupassilla kattonut noita molempia, niin ei kyllä ollenkaan notku, että tosi tukevat. Mutta nämä on sitten semmosia, mitkä on nyt koteloitettu, tai niin kuin levyt on koteloissa, miten se pitäisi sanoa, ei tosiaankaan tule jäämään nyt tähän järjestykseen, missä nämä on, että nämä on niin kuin hakee paikkaansa tässä, ja saa kyllä vielä sitten miettiä, että mitä sitten säästää, mutta kyllä nämä nyt varmaan aika lailla jää säästöä, mitä tänne hyllyyn nyt tässä vaiheessa on nostanut, että tuota vähän on sekalaista settiä, esimerkiksi nyt toi, niin kuin mä yhtään tykkään esimerkiksi tuosta Kummeli V:stä, eikä tääkään kyllä kauhean hyvä leffa ollut, mutta tää nyt kuitenkin jäi loiriin semmoisiksi varsinaiseksi vikaksi leffaksi, niin tää nyt voisi säästää, ja toi Kummeli V nyt on ihan vaan sillä, kun meikäläisestä ne kaikki muutkin kummelit löytyy, paitsi muuten jackpottia ei löydy, mutta muut löytyy, niin sillä se nyt sitten on. Täällä on sitten jotain randomia, hyvää ja vähemmän hyvää. Tähän nurkkaan nyt keräsin sitten tätä komediasettiä, että tää nyt on vähän sitten semmoista, että viittisikö noita kaikkia säästellä, mutta saa nyt nähdä. Kyllä mä niin kuin varmaan tähän, mikä on mun pään korkeudella, niin tähän sitten tulee niin kuin ne, mitä mä eniten kattelen ja klassikot ja muut. Että se on aika selvä. Sitten on just tämmöisiä leffoja, niin kuin tämä esimerkiksi. Vaikka mulla nyt Fincherin leffat melkein kaikki löytyykin, niin en mä nyt tiedä, niin kuin tarviiko tota välttämättä säästää. Että se voisi vielä uudestaan ehkä katsoa. Ja jos ei se sykähdytä kummemmin, niin pistää sitten eteenpäin. Täällä tietysti on sitten lisää klassikkokamaa myöskin. Mutta täällä on sitten lisää leffoja. Nämä on itse asiassa kaikki nytten. Näissä on kaikissa levyt sisällä. Elikkä nämä niin kuin voisi hyllyttää, kun tietäisi vaan, että mihin hyllyttää. Tässäkin nyt on vähän sitten semmoista niin kuin sekalaisena. No tuolla nyt on ihan selvää komediakauraa toi, mutta sitten mä mietin myös sitä järjestystä, että laittaako ne sitten niin kuin ohjaajan mukaan vai genren mukaan.
Ja sitten siinä on se ongelma, tuolla laitetaan noikin vielä. Siinä on vähän niin kuin sekin ongelma sitten, että osa mulla on sillä lailla, että mulla on esimerkiksi Leonen leffoista. Aha, se on vähän liimautunut sinne. No siinä on Tarantinoa, mutta siis Leonen leffoista mulla on suurin osa DVD:llä, mutta siis mulla on esimerkiksi tämä Blu-rayllä. Niin sit se on vähän silleen, että kyllä mä ehkä kuitenkin haluaisin, että Blu-rayt on niinku omassa rivissään. Se näyttää muuten niin hassulta. Niin tää on niinku kans sit semmonen tuhannen taalan kysymys, että miten mä päädyn ne laittaa. No tässä nyt on näitä Lord of the Rings-settiä, niin näistä mä varmaan jatkan seuraavaksi sitten. Mitähän siellä alla on? Siellä on ihan hyvää kamaa. Tää on kyllä ihan niinku aare. Aitta. Ui, The Brood. Ui. Dead Zone on kova. Ajankohtainen leffa muuten, Dead Zone. Joo. 12 apinaa. Sitten siellä on tuo Alien-boksi. Toi on yllättävän hyvä boksi. Muistaakseni maksoi vaan muutaman euron tosta. Joo. Last Action Hero. Toi on kova. No nyt on järjestelty leffoja. Vieläkin on kyllä hommaa paljon, mutta tähän mä oon nyt kerännyt tosiaan semmosia, mistä mä aion luopua. Että varmaan tulee vieläkin lisää tähän kamaan. Mutta jos siellä on jotain, mikä kiinnostaa, niin pistäpä viestiä. Saat lunastaa. Lähtee aika edullisesti, mutta kyllä mä näistä nyt jonkun verran kuitenkin rahaa mielellään ottaisin, että puhutaanko sitten senteistä vai kymmenistä senteistä vai euroista, niin se riippuu sitten objektista. Että tuolla on toi muuten ihan mintti kuntoinen tämä, mikä arvokas, ketään ei kiinnosta toi leffa, vaikka toi itse asiassa on hyvä leffa, mutta ihan vaan tiedoksi. Löytyy Mika Kaurismäkiä ja Trabant Expressiä, tälläkään varmaan mitä arvoa, mutta mummosarjaa ja sitten siellä on kireitä siimoja, klassikkoa siellä ja kaiken näköistä. Hobo with a Shotgun. Siinä on niinku aika kova setti ja tossakin Rutger Haueria ja no joo. Kaiken näköistä. Mutta hylly niinku alkaa näyttää aika lailla niinku täältä, että tuolla nyt sitten on vielä keskeneräistä, tonne tulee varmaan CD:tä ja 7-tuumaset ja muut. Siinä on sitten niinku no, siinä on niinku Suomi-osastoa ja sitten tulee niinku rock pop ja tuolla on sitten skoret ja soundtrackit ja countryt on tossa ja folkit ja tommoset. Siinä on sitten osastoa tossa niinku Beach Boys-settiä ja sitten on jotain sooloa ja sitten tossa on David Bowie ja semmoista, mitä mä niinku Beachissä ja muuta, mitkä mulla on nyt tällä hetkellä niinku kiikarissa. Elikkä silleen, että mä tiedän, että tohon tulee lisää settiä, sittenkin mä laitoin ne tohon, koska tässä on sitten tilaa. Siinä on bokseja, siinä on leffoja, ne ei tule jäämään tohon, että ne tulee sitten siirtyt. Nämä on vielä kaikki nämä leffat tosiaan niin kuin hakee sitten paikkaansa, mutta ei mä rupea näitä niin kuin luettelemaan, että mitä tässä on. Jos kiinnostaa katsella, niin voit pausittaa ja katsoa, että mitä leffoja meikäläistä löytyy. Takana on vielä sitten lisää kanssa, että siinä ei ole tosiaankaan kaikki. Ja sitten kun mennään tuonne yläosastolle, niin sieltä löytyy Black Adderit, Miami Viceit ja Breaking Badit, X-Viceit. Lost. Tätä mä ihmettelin, että mulla on Two and a Half Menistä niin kuin kolmonen, nelonen, vitonen, kutonen, seiska. Kun mä oon ihan varma, että mulla on ykkönen ja kakkonenkin, mutta en kyllä löytänyt mistään. Että en tiedä, onko ne hävinnyt, vaikka mulla sitten ikinä niitä ollutkaan. Tässä on sitten niin kuin, tää on vähän randomi nyt, että täällä on niin kuin komediaa, sit tulee kauhua ja sit tulee niin kuin mun suosikki Suomi-juttuja. Niin tää on niin kuin outo. Tää on niin kuin tosi outo, että täytyy tietenkin miettiä. Ja sitten tuolla takanahan mulla on sitten lisää settiä. Että tuolla takana on lisää Suomi-juttuja. Että siellä on kummeleita, spede-showta, vesku-showta ja tämmöistä kamaa, mitä mä nyt en niinku oikeastaan, sanotaan Pekka ja Pätkä ja muuta, mitä mä nyt en silleen niinku kovinkaan usein voi sanoa, että kattoisin. Mutta en mä niistä vittin luopuakaan. Et jos mulla nyt joskus tulee sellainen fiilis, että mä haluan katsoa spede-showta uudestaan, niin en mä niitä mistään Netflixistä löydä. Että en mä niistä vittin luopuakaan. Että olkoon siellä, mutta en mä niistä niinku aktiivisesti tarvitse katella missään tapauksessa. Tuolla oli joku laitto muuten noista bondeista, että löytyykö bondeja. Niin mutta tosiaan löytyy noin, en mä tiedä nyt, ei toi nyt osattu nyt tarkentaa. Ei se hittoisi tarkena, mutta löytyy niinku noin Daniel Craigin bondit. En mä oikein tykkää, niinku, tai siis bondit nyt on ihan ok, Sean Connery oli jees ja näin, mutta mitä siinä välissä sitten tuli Roger Moore ja muut, niin nyt on semmoista, mä oon niin kerran kaksi katsellut kaikki, mutta ei mun tarvii niitä hyllyyn saada, että noin nyt on ihan jees. Casino Royale toki on kova leffa, mutta
Tästä on sitten lisää leffoja kanssa, mitä sitten saa ihmetellä, että mihin näitä sitten sijoittaa. Täällä on hyvää settiä täällä, niin kuin on sitä mun suosikkeja täällä. Että nämä saa kyllä sitten, tämäkin on muuten hemmetin hyvä komedia, en tiedä kuinka moni on nähnyt, mutta hito hyvä komedia. Yksi mun suosikkikomedioista tämä Jack Black ja sitten toi Colin Hanks, Tom Hanksin poika. Creepshow, siinä on kova. Christine on hemmetin kova kanssa. Ja sitten mulla on täällä näitä näitä sitten Blu-rayta ja muuta. Tää täytyy kans jotenkin miettiä, että miten mä sitten laitan nää Blu-rayt. Että nää on tietysti eri kokoisia kuin DVDt, että nää täytyy laittaa jotenkin sillai omaan riviinsä, että mua häiritsee se, kun osa leffoista mulla on silleen, että mulla on niinku, tää oli muuten yllättävän kova kans tämä näin, uudempi. Häiritsee se, että jonkun ohjaajan tuotannosta mulla on niinku suurin osa vaikka DVD:nä, mutta sitten on pari Blu-rayta. Ne olisi kiva laittaa niinku samaan riviin, mutta sitten taas toisaalta, en tiedä, näyttää tyhmältä, niin mä varmaan sitten tuun tekemään niinku Blu-ray-osion johonkin tähän eteen. Ja sitten ne on niinku erillään. Ei siinä muu oikein auta. Mutta nykyään mä en DVD:tä oikein enää ostakaan, että Blu-rayta oikeastaan vaan. Että ainoastaan nyt jos joku on semmoinen, että se on ihan sikakallis Blu-rayna tai sitten sitä ei ole julkaistu Blu-rayna, niin sitten se DVD:kin menee. Mutta kyllä mä niinku Blu-rayta lähinnä nykyään kerään. Mutta siinäpä se. Kyllä tää tästä alkaa järjestyä. Mennään vähän taaksepäin vielä, niin näkyy vähän paremmin, että miltä toi näyttää. Ja ei niinku notku. Joku voisi ajatella, että notkuu, kun on hyllyt, niin ei notku. Että mä itse otin tuosta kuvan täältä näin. Ja sitten katsoin sitä kuvaa, että hitto soiko, että ylähylly aivan mutkalla. Voiko olla? No se oli optinen illuusio. Että mä kattelin sitä sitten vatupassin kanssa, niin ei se kyllä ollut mutkalla, ei sitten pätkän vertaa. Että kyllä se kestää, että hyvin pysyy jämptisti mallissaan. Toki en tiedä, jos laittaisi vinylejä täyteen, niin sitten asia voisi olla eri. Mutta hei, mitä mieltä oot hyllystä, mitä mieltä oot leffoista? Oliko mitään suosikkeja näkysällä? Nähdään seuraavan videon parissa jossain vaiheessa taas. Kiitos katteluista. Se on moro.